Puhutaan jostain äärimmäisen tärkeästä nykypäivän maailmassa, hiilipäästöistä tieliikenteessä. Kaikki tiedämme, kuinka tärkeää on mitata ja ymmärtää hiilijalanjälkemme. Mutta miten voimme tehdä tämän tehokkaasti ja tarkasti? Esittelen teille Matoko Oyn TEMS:n huipputason ohjelmiston, joka on suunniteltu erityisesti automaattiseen hiilipäästölaskentaan. Kyse ei ole vain numeroista, vaan siitä, että tehdään todellinen ero maailmassamme. TEMS ei ole vain yksi ohjelmisto muiden joukossa. Se on suunniteltu standardoitujen rajapintojen eli API:n avulla automaattiseen päästölaskentaan. Tämä tarkoittaa, että se on luotettava, tehokas ja helppo integroida nykyisiin järjestelmiisi. Mutta ei siinä kaikki. TEMS tarjoaa myös ohjelmistopalvelun eli SaaS-ratkaisun. Tämä tarkoittaa, että voit käyttää ohjelmistoa mistä tahansa ja milloin tahansa. Kyse on hiilipäästölaskennan tekemisestä mahdollisimman käteväksi ja saavutettavaksi. Lisäksi TEMS mahdollistaa CSV-tiedostojen massalaskennan. Tämä tarkoittaa, että voit käsitellä suuria määriä tietoa kerralla, mikä tekee siitä ihanteellisen kaiken kokoisille yrityksille. Jos etsit tapaa tarkasti laskea hiilipäästösi, harkitse Matoko TEMS. Se ei ole vain työkalu, vaan askel kohti vihreämpää ja kestävämpää tulevaisuutta. Kiitos kuuntelusta.